Joskun linjaan. Pekka, nosta linjaa ylös. Lauri ylös. Lähetti Vaino keskusta ja jätä Saksulle. Hyvä Jonsku. Hyvä Abdi. Hienoa. Loistavaa Jonsku. Pela. Ihan hyvä Jonsku. Toinen puoli. Jonsku. Eino keskusta. Verkkaus. Ei vielä enempää ylös sen. Teemu, ota 9. Teemu 9. Eino, mene. Pallo menee. Nyt vaan Teemu, iske. Vaikea on. Ei tuu Jonsku, ei tuu. Pallo vaan. Hyvä Jonsku ja Teemu. Jonsku seuraavassa joka tulee. Katoa siis, että Aksu on valmiin ennen kuin teet mitään siellä. Hienoa Valtteri. Hyvä Jonsku. Pallo vaan. Hyvä Jonsku. Hyvä Jonsku. Nousi vaan. Hyvä Samuli. Näin iso kenttä. Tuntuu, että on hirveä olla. Joo. Tuo on aika nopea tuo kenttä. Oh. Vähän nihkeekin on, että siinä voi... Jos jalka tökkää, niin voi tulla... Jos tökkää vähän nurmi, niin saattaa... Voi sattua joo. Hyvä Arro, pysy ylhäällä vaan. Pysy vaan, älä putoa. Pekan linjaa. Hyvä oli Veikka. Hyvä Matias. Oli paitsi jo. Ei tuo tuomari voi näin. Se yksin tossa. Joo. Se on hyvä vaan muistaa meidän toppareita. Joo. Hienoa. Hyvä oli Matias. Jonsku leveämmälle. Hyvä Matias. Pelkää Vaino keskellä. Hyvä Sattu. Pekka, Matias, haku. Hyvä. Toinen puoli. Tuva, nouse. Kuljeta vaan. Kuljeta vaan, koetu Pekka. Armoalle. Keskelle Teemu. Hyvä kundi, hienoa. Sai se. Hyvä, nyt oli hieno hyökkäys kaiken. Veto vaan. Nyt veto vielä. Hyvä Lauri. Nyt vielä. Veikka teki. Ei nyt. Josku ylemmäs, 18. Tulee veto. Hyvä oli, hyvä kundi.
Pallo! Hyvä jaukku oli. Noota vain. Leino vaan, Markus Höykää. Akseli katon linjaa. Hyvä oli Matias. Nyt pelattu. Anna. Hyvä late. Hyvä late oli. Valtteri alate. Jonsku. Jäästä siihen. Matias, nouse 15 metriä ylöspäin. Siinä. Maalia kohti. Oho. Ovella kuvia. Okei. Okay. Mä luulin, että noi tietää sen. Joo. Ei reagoi. Ei reagoinut. Hyvä oli Pekka. Hyvä oli Kondit, hyvä kulma, hyvä Valtteri. Nyt Valtteri tänne päin, Samuli tänne päin. Hyvä Pekka. Pakit selän taa jää. Jonsku keskemmälle vaan. Nyt Jonsku tänne päin. Tuu vaan. Reilusti, tänne päin vaan. Oikein päin juokse. Oikein ylöspäin nyt. Ylöspäin. Ja nyt me auttaa. 18 kiinni. Hyvä Teemu. Meno. Eikä vaan. Teemu menoja. Samuli jo. Valtteri jo. Tässä voisi sanoa enemmän. Hyvä Veikka. Hieno Pekka. Hyvä Matias. Matias auta. Matias on. Hyvä. Ja Jonsku tänne päin. Tuu mukaan. Tänne päin Matias vaan. Kulita. Vartija. Valtteri on. Valtteri vielä. Pelaa. Hyvä pojat. Vielä. Keskelle. Ei kun Lauri tuli hyvin sieltä. Late ei huomannut, että se lähti pois. Sitä Valtteri tekee duunia paljon. Joo. Hyvä Late. 5 minuuttia, niin hoitaa vasta.
Levelle. Veikka, Josku me auttaa Josku. Kulma. Teemu antaa. Kai se osaa hoitaa ne. Matias nouse vaan. Maalille vaan. Tehdään. Vielä. Soitti, että tehdään maailman paljon lyhyitä kulmia, kun meillä puuttuu meidän pääpelaajat puuttuu. Välillä Okei. voi vaikuttaa pitkään. Mulla ei missään vaiheessa niitä sitä pelaa. Santtu! Oli paljon maksaa. Sitä kertaakaan käynyt pätkitä. Pekka alas. Pekka oma paikkaa. Aksu ei vielä lenessä, ota vähän leveyttä. Älä putoa enempää Pekka. Pekan linjaa. Sammoli oikealle. Oikealle. Ne on kaikki siellä. Hei, miehet kiinni! Hei. Jätkät lähti jo nostaa linjaa, kun 3 miestä selän takana. Oli siellä takana ja vapaana. Se oli tosi huono. Armat. Matias me auttaa. Josku. Nouse vaan Josku. Varo selkää. Josku on takana. Hei. Hyvä oli Josku. Ei nähnyt tuonne. Eino, kavenna vaan. Eino hakenut tosta. Kavenna Eino. Se oli vaan pari oikein. Josku! Ylöspäin! Mene tekee maali. Linjasta lähti. Joo. Loistavaa Valtteri. Ykkösellä voi laittaa tosta. Varo Josku, varo selkää. Meidän. Heitä vain, heitä Josku. Tässä olisi nyt hyvä tässä pakille, että tässä on 2 kertaa tullut tää tiputus tähän pakille, niin anna ristiin. Niin, pystyis. Tiputuksesta ykkösellä ristiin, se saa voiman siitä tiputuksesta. Vaan tulis niitä tiputuksia, nyt on Niin. Tässä on toisella puolella. Mutta nyt tässä meillä on Toinen puoli! Nouse, Josku ylös! Nouse. Tule. Nyt vetää. Ei vielä. Ei saa jalkaa vapaaksi. Sitten Matias se karata ei saa. Ei hyvä.
Hienoa Valtteri. Josku, selätså. Hyvä Josku. Jättä, Hakin, jättä! Ei no! Aksu! Tomori, vai? Ei no! Jopa. Aksu, Venno! Aksu! Kuuntelee! Markus nostaa Eino tilalle. Teemu, vai? Yksi. Tatu. Hyvä oli! Hyvä Jupsi! Älä lähde liikaa kerran. Seuraa Jupsi, seuraasti. Älä lähde, Akseli turhaa. Akseli haluu. Josku tänne päin. Muista se Josku kavennus, kun vastustajalla nousee. Josku, nouse, lähe. Oikein hyvä. Hyvä Akseli. Pitää Markus seuraa. Mati! Tulee sieltä. Eki mukki on täynnä tilaa vaan. Hyvä Mikko Loikka vähän. Josku sun on. Hyvä oli Josku, pidä vaan. Loistavaa Josku, loistavaa Loikko. Hyvä idea, Big. Eiks ollut? Mun mielestä on. Tuo 2-7 lähtee aika hyvin tuosta keskeltä kyllä, että aika voimakkaan oloinen pelaaja. On. Mutta nyt kun siinä on ollut 2 koko ajan, niin siinä... Hyvä Arno! Jupsi nousu! Josku on! Tai sit Jupsi. Hyvä Latte! Ipa, ota 28. 28. Leveyteen Markus, älä lähde karkuun. Josku täki. Syöttää! Se vois syöttää. Ihan Seinän paikka, kolmea vastaan. Seinän paikka.
Nyt on niin Putoa. iso kenttä, että seinät on tossa erittäin hyviä. Pitkät seinät. Markus, ei vielä noin paljon ylös, pallo tuolla vasta. Mieluummin leveä. Lauri, Pekan linjaa. Hyvä Pekka. Pekka aivan. Keskustaa kohde, Markus, joo. Sinne vaan. Aktimin lähellä. Sinne vaan, Markus. Tai Niilo on, tässä on hongassa opetettu tuolla, että se ei vaan käänny, vaikka sille hoidetaan käänny. Kuka? Se on ihan varma. Tai Niilo. Joo. Hyvä. Ai se on tullut sieltä. Joo. Ei mitään. Meni vaan ysikin. Lenna duuni! Liiku vapaaksi! Late, duuni! Josku nyt on kiire. Tule vaan hyvä. Hyvä Matias, loistavaa. Hyvä oli Matias. Keskelti! Pekka keskeltä! Pekka, sulla on selässä kaveri!